maksaa. Terve täällä Fokrot. Joo. Jälleen toinen episode, mikä on yritetty kuvata jo 3 kertaa. Nyt otetaan taisto. Ootteko te myös se? Mut kun musta tähän tuntuu, että ootte. Oho. 25 senttiä! Anna mun rahat takas! En mä saa kun saittaa, mulla on tämmönen iPod! Terve. Tee sen. Tehdään kaikkea Ja toisaalta- tilaa. Nyt katsotaan internetistä, minkälaista on PIN! Ja minä olen edelleenkin täällä. Niin on. Hei! Ja tilatkaa edelleen se mun kanava. Älkää sojappas! Ja mä leikkaan sut moottorisauralla. Oi, älä nyt! Suutu! Ei kannattais Mitä? vähän kattoo, kun tuo heijastaa ja se ei ehkä oo kauhean. Joo. Näin sen haittaa. Mä tuun valaisen seuraavasta. Hei. Hei. Oho, mä sain lähdin ajamaan tällä. Painan vaan nappia. Tämä ei voi töpätä tähän tämä matka. No Eikö? Mä oon! miten oot nyt? Oikein Tilatkaa se vittu 9 väliviiva D. Tilatkaa. Saatte turpa. Siellä ei ihan nytten tällä hetkellä ole video. Ei oo panoksia. Mutta tänään tulee video sinne kanavalle. Tilatkaa se. Jumala! Oho, noin. Mulla oli Eetu muuten 2 tilaajaa siinä. Mulla on 2 tilaajaa edes. Mä just sanoin, että te oo yhtään... Ai, nyt en sano mitään muuta siitä. Mä muistin just, että mulla oli 2. Anna mulle rahaa! Mä muistin just, että Anna mulle ne rahat! Tyhmä. mulla oli... Tai mä huomasin, että mulla on 2 tilaajaa. Joka on ihan helvetin hyvä nyt. Aukea nyt! Ei se voi olla Ei se myös. taida ihan tolleen. Laittakaa kommentteihin sitten, että miten nää voi saada auki. Mä oon joskus saanut, mutta en muista enää mitä. Mäkin Hei, tossa on nyt moneus. kuvasin itekin tätä GTA 5, kun pelasin ite Mene nyt takaisin! ihan täällä. Niin Mummolassa. tänään tulee se video, koska mä muokkasin. Ja Eetu muuten kannattaa laittaa Movie Maker eikä sillä YouTube omalla. Ihan niinku vaan vinkki. Tai edes Movie Maker. Saa kyllä sellaisen Sony Vegasin millä lakkoja nääkin. Kun Lakkoja nää. niin sen saa kräkättyä ilmaiseksi. Vaikka se maksais 200, mutta sen saa kräkättyä ilmaiseksi. Tän videon jälkeen mä lapaan sen. Noin aivan. Haluan kakastaa. Nyt äkkiä sinne huoneen perälle. Nyt mulla on hyvä ase, Peeti. Kuuntele, panokset lentää. Kyllä. No, coming in fucking here! Pitäis tähän mennä ampua, jos pystyn nyt tähän hyvä. Mä oon rakka... Arkolle. Ei mulla aseita. Vittu! Voi, Peeti, kato! Fail! Hei, tuolla on rahaa! Mistäköhän se tuli? Entä? No hyllyt vähän tyhjät. Kaikki piimat on jo juottu. Ei vittu! Oi vittu!